Expo-huone on avautunut. Täällä näin olemme tällä hetkellä niinku paikan päällä katselemassa, mitähän aluksia tätä löytyisi. Ehkä katsotaan muutama alus, arvostellaan, räjäytetään muutama, törmätään maahan niillä. Kuitenkin Star Citizen. Täällä on ystävällisiä työntekijöitä. Ja tuossa on niinku Mercury Star Runner on tää alus, siinä on X-pelaaja. Niin mikä on nyt julkaistaan. Eli nämä alusmyynnit on sellaisia, että ne ei anna käytännössä, RSI ei anna aluksista alennusta. Aloituspaketeista voi olla ehkä alennusta, mutta niin ei välttämättä niin kuin sen enempää sitten. Siinä on kipipompia. Joo, kyllä toi joku graafinen glitchi on, että... Joka on täällä yhtään syötävää. Onks tuli vedet juotua, mutta... Ja joka toinen päivä on tosiaan, niin... uusi sitten niinku esitteille panija. Nää kuvitteelliset firmat tästä pelistä niinku ne esittelee omia tuotteitaan. Joo, eli tää on nyt se kaivosalus, mikä on niinku kolmelle pelaajalle. Eli siinä on niinku yksi kaivostykkitorni pilotti ja sitten täällä on vielä tämmönen näin niinku jalostamo mukana, eli se pystyy niinku raakamineraaleista tekemään ihan sitä varsinaista tuotetta. Eli hyvin niinku taloudellinen. Hissillä vaan sisään. Viekulneen. Pientä konehuonettakin. Mole. Sitä tästä... Niinku tää oli toi... Tää oli ilmeisesti kaivostoimintaan tarkoitettu tää työpiste. Tässä on pakukapseli. Kai. Jonkinlainen. Takaapi. En tiedä kyllä. Näkee, niin kyllä näihin on vaivaa käytetty. Tämä maksoi $150. Itse asiassa oli muuten enää $190 tämä näin. Okei, eli tässä on niinku molemmilla puolella periaatteessa tämmönen... Tässä on itsepuolustuksen kanssa niinku aseita. Voi käskeä kaverit niinku puolustamaan. Vela. Okei. Eli... Jaaha. Jaaha, siinä sitten ollaan. Vähän niinku... tarjottimella niin sanotusti.
on mekaanisesti aika hauska. Tyyli ennen tarkoitusta niin veräässä pelissä, joka on tulossa. Ja sitten, mitähän me päästäis tuonne ohjaamoon? Dikkatoitkin. Jaa, täällä on oikee... Täällä on ne sosiaalitilat. Ja... nukkumistilat. Ja vessa. Tää on sikäli hauska peli, että tää yllättää jatkuvasti, sekä hyvässä että pahassa siis. Mutta etenkin niinku tää löytöretkeily ja uusien asioiden näkeminen, niin on tosi kiva. Sehän se on se... Tää on ilmeisesti nyt se... kaivos. Kaivostorni, joo. Tästä pääsee. Kaivostoimintaa harrastamaan. Tää olisi sillä lailla, että jos olisi niinku kavereita kaksi muuta, jotka Star Citizenia pelaisi, niin sitten olisi ehkä jopa kannattavakin, koska tää... Yksi tubettaja sanoi, että niinku vähän... sama juttu, että... sama juttu kuin, että sä voit vaan printata rahaa käytännössä tällaisella. Tietysti se vaatii pelaamista, mutta... Okei, ja tässä on sitten kaksi pilotin paikkaa. Ei paha. Aika iso alus. No, toi on aika iso. Ja näyttää niinku jostain Alien-elokuvasta. Gladius on kuulemma tämän pelin parhaita niin kuin, keskiraskaita hävittäjiä. Niin Reclaimeri, eli tää uusi hylryöstöalus, eli tällä on tarkoitus tosiaan, että pelaajat pääsis niin kuin, hylkyjä. Siinä on uusi peli, eli hylkyjen ryöstö ja tota, no, niin kuin, reklaimaaminen, eli käyttöön ottaminen. Eli en tiedä, miten se käytännössä tulee, että niin... mitä niin kuin nää tällä voi tehdä, mutta se on aika iso ja näyttää monen pelaajan alukselta. Todella iso itse asiassa. Saber Comet. Saberi on... Tietysti on Chris Roberts on Wing Commander-pelejä tehnyt, niin tietysti tässä pelissä on viitteitä tota noin siihen pelisarjaan. Se oli AAA-pelisarja, niin 90-luvulla. Saber. Avaruusherruushävittäjä. Onpas iso koura.
Ja valtavat laskeutumistelineet myöskin. Täällä on moottorikki kaiken lisäksi. Tykkitorni löytyy, mutta... Pelastettu alus ilmeisesti hinataan tässä näin. Takanaan. Mitenköhän tonne pääsi? Mitähän se voi vuokrata? Niin joo, kyllä. Mä vaan mietin sitä, että miten tänne pääsee. Koska niinku... Kokoa on. Näköjään pelaaja kanssa. Ah, takana hissi. Mä vaan kattelin niinku sillä lailla koko ajan tähtiin, niin... No. Kaveri tässä näin. Tän niinku just Alienel kuvastaa. Ai sitä voi ihan legitisti tipata. Useampikin kerros vielä kaiken lisäksi tässä. Joo, nyt ei tiputtu läpi. Mä olin vähän ehkä turhaan hätäneisenä kerralla. Eli tässä on tosiaan rahtitilaa. Okei, se on toisella puolella. Haa. Okei, tääkin on prosessointiin tarkoitettu tila. Piippuhyllyjä kaikki.
ilmalukko sivulle ja alus, jos on putket, jotka vuotaa vettä niin kuin näyttelyosastoon. Hieno homma. Täällä on sentään ihan hyvät tilat niin kuin näille miehistölle. Ikkuna ja kaapeja ja saniteettitilat. No, vähän siistiä. Ja peli, joka ei tietenkään heijasta pelaajaa. Kapteenin tai jonkun muu. Yksityinen hytti. Suihku ja vessan kanssa. Toisen kapteeni on hytti jo. Niin nää isommat alukset pystyy telakoitumaankaan. No. Tuliko crash? Taisi tulla. No just alien tyyppinen tää niinku ruokailutilakin. Joo, arvasin koska niin tipahti chatti pois, niin siinä vaiheessa voi tietää. Mutta on aika hyvin siistin oloinen alus. Ja kuten aikaisemminkin, niin tämä on Expo Center on ihan samanlainen kuin aikaisemminkin, eli nämä on muuten identtisiä nämä huoneet, mutta täällä on aina niin vaihtelee tänään tämä esityskalusto. Ja Anvil Airspace, niillä on tämmöisiä näin niin kuin kans luksusaluksen näköisiä aluksia, niillä on enemmän tämmöiseen tutkimusmatkailuun liittyviä, ei niin kuin taistelualuksia välttämättä ihan niin paljon. Arrow on kevyt hävittäjä. Wing Commanderissa oli myös Arrow. Ei ihmekään, että täällä on taas tuttuja nimiä. Anvil Airspace on juuri tämmönen näin tutkimusmatkailuun keskittynyt firmaa. C8X. Tätä on kans kehuttu. Tää on nimenomaan niinku kevyen tutkimusmatkailuun niinku tarkoitettu tämmönen paatti. Tätä näköjään pääsee takaa sisään. Okei, no ei pää ainakaan osu kattoon, mikä on tietysti ihan hyvä juttu. Jonkin verran rahtitilaakin näyttää tältä. Tämä taitaa olla Karak, jos en ole ihan väärässä. Anvil Karak. Eli niinku tutkimusmatkailun tarkoitettu. Taas niille henkilöille, joilla on pelaajille, joilla on kavereita. Kaikilla meillä ei ole kavereita. Välttämättä ainakaan semmosia, jotka pelaa Star Citizenia, niin turha ehkä vähän niinku haaveilla tämmösen aluksen niinku omistamisesta. Vähän vähemmän alien fiilis, enemmän tämmönen niinku geneerinen tieteisfiktio. Tästä pääsee yläkertaan. Aha. Tässä on tommonen ramppi. Voi estää. Niin tänne saa parikin kappaletta ajoneuvoja. Ihan hyvin. Itse avautuvat ovet. Siinä on hissi. Siinä on niinku telakointikammio.
taitaa olla pelastuskapselit. 5 kappaletta pelastusveneitä. Tämän jälkeen mennään Titanikiksi. Nähtävästi ihan törkeä määrä rahtia saa tähän näin mukaan. Tässä ei ollut ainakaan näköjään mitään tapaa avata tää rahtitilaa ulkopuolelta, tai siis sisältä. Joo, taisi taas pukata. Katosko se hissi, taisi kadota. Niinku on täällä jonkinlainen manuaalinen ovenavaus ainakin leikisti olemassa. Vaan saisi olla oikea ovenavaus, sillä muuten mulla on niinku vankina täällä. Joo, tän takia just pitäisi olla myöskin niinku tikkaita ympärinsä, niin voisi kiipeillä sit siinä vaiheessa, kun hissit pukaa. Tai jo tapahtuu jotain muuta. Harmillista, mutta tää on Star Citizen. Joo, yleisin puheenaihe tosiaan pelin chatissa on bugit. Ja sitten on myös jonkin verran pelaajien välistä draamaa ollut, mikä on vähän epämiellyttävää taas kerran. Täytyy katsoa varmaan tuon netistä vähän apua.
Joo, tää on ilmeisesti mahdollista itseensä lukita omaan avaruusalukseen. Omaankin avaruusalukseen siis. Kauhea kohtalo. Niin, tänne tuli ystävällinen ihminen, joka... Thanks a lot, pal. I was stuck here. Okei, täytyy muistaa, että varo Karrakin rahtitilaa. Täältä on kaksi rahtitilaa. Okei, nämä on vaarallisia paikkoja, ei kannata. Pakokapseleita tai sellaisia. Okei, tässä on turretti, eli... Aa, tää on tämmönen... Menee alas luultavasti. Totta kai me mennään turrettiin sitten. Luultavasti vaatii muutaman kaverin, että tää pystyy käyttämään täysin. Okei, tuo oli pelottava paikka, emme mene sinne. Ja tässä on hissi. Joo, tää on just tän, että kun pelissä on objekteja, jos on paljon skriptejä, niin ne todennäköisesti pettää. Et ei ole niinku... Olemme subdekillä, mennään habitaatiodekillä. Niin tää todennäköisesti pettää, jos niinku laitteessa tai ohjelmassa on liikaa liikkuvia osia, tai paljon liikkuvia osia. Se todennäköisyys, että ne skriptit pettää, niin on moninkertainen, jos siellä on, niitä on enemmän. Ja tää on pelkästään siis maalaisjärkeä, tää ei ole siis mitään ohjelmista infrastruktuuria, vaan niinku mahdollisuudet siihen, että niinku joku skripti feilaa, ja sitten muut skriptit feilataan. Mitä enemmän niitä on, niin sitä todennäköisempää on. Et semmonen, mitä sä voit käyttää yhdellä klikkauksella, joku arrow on kuitenkin niinku sinä on tasan kaksi asiaa, mikä voi mennä pieleen. Tuoliin istuminen ja sitten niinku ulko-ovi. Niitäkin on kaksi varmuuden vuoksi. Tää näyttää kyllä vähän Alienilta tää alus. Siis niinku... Lääkintätila tossa. Et esimerkiksi tämmöset niinku ovet, mitkä on niinku perustuu siihen, että niitten pitäs... avautua itsekseen, niin noin. Okei, toi piti toi ulompi ovi sulkeutua ennen kuin ne päästää tänne medikaalitilaan sisään. Niin. Täällä on ihan kunnon lääketila. Se olisi siistiä, jos tuohon voisi istua ja se vaikka hiilaisi, niin... Nyt on laivalääkärikin jopa. Lääkäri ei vielä voi pelata tässä pelissä, mutta... Hymiä.
joo, näitä vaivat. Ihan niinku siistii tilaa kuitenkin, että vaan kaksi potilasta niillä voi olla. Toisaalta miehistökin on aika pieni, että täällä niinku jollekin mahdollisuus niinku leikkiä lääkäriä. Lääkintäosasto niinku valtavan kokoinen. Joo, nyt joo, graafista bugia vähän. Tossa on hissi. Alas. Nähtiin aikaisemmin. Tossa on ruokailutilaa. Komea kyllä. Ja mitäs täältä löytyy? Biljardipöytä. Haha. Miehistön oma tila. Ja tässä on niinku miehistön asumistilat, eli ne on viitisen sänkyä. Suihkutilat. Suihku ja vessatilat. On tää aika siisti. Mut tosiaan niinku jonkinlaisen roolipelaamiseen niin ehkä hyvä. Mutta. No niin, tässä on kapteenihytti. Edellisessäkin aluksessa se oli aika iso. Tää on tämmönen toimistomainen. Tällaisen tää on ikkunoita sillä kivasti. No, tässä on kapteenin huone. Aika spartalainen ja kapteenin henkilökohtainen suihku ja WC-tila. Täällä on erikseen suihkuja tota noin vessa. Okay. Kapteeni on niinku komentosillan vieressä, et joo. No, sanoisin, että tää on muuten ihan kiva. Siis tässä on niinku kapteenin paikka ja sitten on kaksi apupilottia. Tässä on kaksi komentosiltaa. Oi. Täällä on kaksi työasemaa ja kapteeni pystyy olemaan Titanikkina tuossa edessä ja kattelemaan. Täältä on muuten ihan hyvä. Hyvä näkyvyys. Toimiskohan tää? En tiedä, täytyykö kokeilla, että pakokapseleita. Ehkä ne muut oli jotain kylmäunikapseleita tai sellaisia. Ovet ei taas suostu avautumaan, mutta hinnata sen pilata matkaa.
ATS-järjestelmä tai onko tää asejärjestelmä? Paljon mahdollista. Tää joku kaivosjärjestelmä tai hylynryöstöjärjestelmä. Katon vielä tuota viereistä huonetta. Noin. Tekninen tila. Ilmeisesti tää pyrkii olemaan kohtuullisen niinku itseriittoinen tää alus, että selviää pitkään yksi. Okei, me tultiin tähän. No, tässä on vaan laskeutumiskansikin. Nyt tonne voisi ottaa jonkun aluksen mukaan niinku kyytiin. Hangar B, joo. Tähän jonkinlainen hävittäjä tai tiedustelualus kyllä mahtuisi varmaan. Sitten ajoneuvoja, mitä voi nyt tuota edestäpäin päästä irti sitten. Ja itse kaikkein pyhin on tässä näin. Näin sen tähän savutan niinku siinä edellisessä aluksessa. Niin kaksi komentosiltaa ja kaksi konehuonetta ja... Täällä on komponentteja voi pystyy pistämään. Jos aluksen päivitys ei ole vielä mulle tullut tutuksi tässä pelissä, että lähinnä sen takia, ettei ole aluksia mitä viittis päivittää tai että edelleenkin se, että rahaa hankkimassa. Tää on kyllä valtava ja niin kun ei välttämättä hirveän hyvin myöskään niin kun toimi. Vähän niin kun lakaa pahasti. Johtuen siitä, että miten tää peli on rakennettu, eli ei kovinkaan hyvin. Siinä näki, että toinen vierailija lakitti sisään. Okei, mulla on teknisellä kannalla mennä alakannella. Okei, ehkä tää on vähän järven jäällä vähän lipokasta niinku ruveta niinku täyttämään alusta, mutta joo.
niinku tietyistä kuvakulmista se. Ehkä siinä on vaan liikaa yksityiskohtia. Tää on aika jännä kyllä. Varmaan aika törkein kalliskin. Uusista tuotteista Mercury Star Runner. Keskiraskas rahtialus. Okei, tänne näköjään mahtuu ajamaan mopon sisään. Sekä pyörätuoli. Ihmisille, että sen kyipeämiskykyisille on tässä näin. Mahdollisuudet. Serverifarmi on tässä näköjään välittömästi saatavilla. Ne oli sellainen ovit mekaniikka. Tätä täällä tykkitori. Support seat. Tämä on jonkinlainen skannausalusta. Tutka tota noin niinku skannausjuttu. Lakitti. Näköjään pääsee kellariin. On se serverifarmi. Aluksella on ihan törkeämmäinen tietojenkäsittelykapasiteettia. Joskin mä ihmettelin, että onko tää nyt sitä 3000-luvun tekniikkaa. Bridgeille voi kapteeni mennä murjottaa. Recreation. Eli niin kuin huvihuone. Ja tässä oli tosiaan muistaakseni... Joo. Jos mustan kuningattaren pisti tietylle paikalle, niin sitten se avautui ja päästi tonne niinku salakuljetuslokeroon. Tää siis alakansi. Keskiraskaaksi rahtialukseksi tässä on yllättävän paljon sisätilaa. Se on suihku. Onko tää kolmen henkilön? Asuttava tää. Rahtialus kolmelle henkilölle. Vähän alien fiilis tulee näistä näin, niin... ovista ja muista, mutta... Vähän tähtien sota. Okei, eli tässä on... pilotin paikkaa. Ja sitten se olisi toi se tutkaa operaattorin paikka. Aika jännä. (Tos)
Täällä on tämmöiset tunnelit. Jos on paljon putkia, koska miksi ei? Varuusaluksissa pitää olla paljon putkia. Me tultiin... Tää on joku uusi paikka. Rahtitila. Okei, tultiin tästä sivusta. Kappas. Epäsymmetrinen. Katsotaan, miten pärjätään tällä näin. Tämä aika ketterä sivusuunnassa. Toisaalta tää on keskiraskas rahtialus, että siinä mielessä niin kuin saakin olla vähän ketterä. Tykit eteen ja jopa kaksi lasertykkitornia. Vähän ohjuksiakin. Okei. Ymmärrän. Mä en nyt ymmärrä. Okei, hudika katos jonnekin. Kiipeämiskyky on vähän ihan ok. Ne kohtuullisen tyylikäs. Tää epäsymmetrisyys saattaa ehkä joitakin haitata. Saattaa vähän päälle 100 yksikköä tilaa, eli tällä pieniä kauppareissuja voi tehdä. Arvotavaraa. Mut ei ihan yhden miehen alus, enemmänkin ehkä pienen kaveriporukan. Lähtee latautuun toi kvanttia ja ihan poliisi haluaa edes kannata mennä taas. Poliisin laivue tuli oikein paikalle katselemaan. Millä aluksella täällä ollaan liikkumassa? Tämä on tämmönen 0G-asema, eli tuossa itse asiassa pääsee noiden lasketusalusten alustojen välillä niin itse asiassa avaruus kävelemällä. Miksi mä pystyn ohjaamaan tätä? MISC. Yksi ehdottomasti niinku niitä valmistajia, mitä mä fanitan eniten. Käyttötarkoitukseen tarkoitettuja aluksia. Oli sitten rahti aluksia tai jotain muuta.
Mennäs kattoo. Riisureita on, eli partateria. Oikealla tässä näin. Katsotaan taas, minkälainen partateria on tulevaisuudessa. Näyttää aika pieneltä. Eli nämä on rallialuksia, eli paljon muuhun ei niitä kannata käyttää kuin rälläämiseen ympärinsä. Tässä on sitten meidän tuttu prospektori. Tää on ehkä semmonen, mikä kannattaisi mun vuokrata. Ja tässä on sitten tää iso mölli on jotain aivan muuta. Jokaisella firmalla näyttäisi olevan joku tämmönen valtavan iso möhkäle. Oho, tässä on... Tää taitaa osata tehdäkin jotain jännää. Starfarer Gemini. Tää on tankkausalus. Onks tää kevyt hävittäjä olevinaan? On aika jännän näköinen kyllä. Ha, kyllä tänne jotain mahtuu sisäänkin. Suihkuja. Ohjaamoja, ei tässä paljon muuta sitten ollutkaan. No niin, lähdetään vaikka vasemmalta liikkeelle. Vasemmalla on tää perusmalli, joka oli oikein kiva, mutta... Ei välttämättä hirveen tilava taas sitten, jos rahtia ajatellaan. Ja tämä on taas niinku sotilaskäyttöön tarkoitettu versio siitä. Ei kun ei olekaan, tää on tutkimusmatkailu. Dure. Parempi skanneri ja isompi bensatankki ja vähemmän rahtitilaa. Ho. Vielä lisätankkeja tässä näin. Tää on kromosomi freelanceri Max. Eli tää on niinku ihan rahtaamiseen tarkoitettu, eli siinä ei ole tykkitornia. Rahtitila on kyllä melkoisen iso. Miss. Mitä on nyt sitten niinku sotilasalus? Ja rahtitila on korvattu ohjuksilla. Koko näyttää olevan aika lailla sama kuin... Joo, on tässä... Joo, seinästä on otettu vähän palasia pois. Tai siis... tehty kapeammaksi tää. Eli tää ei luultavasti kanna enää oikein kovinkaan hyvin niin tollaista mönkiä. Tää en tiedä. Just ja just. Siinä on ohjuksia kyllä. Tää on niin taas sitten. Täällä on varmaan näitä tulevia projekteja sitten, että mitä näille on tulossa. Tuo on kyllä järkyttävän kuvainen.
ja näköinen. Heavy Freight. Sitten kun haluaa oikeesti ruveta niin rahtaamaan romua paikasta toiseen niin kunnolla, niin valtava tähti alustollainen noin. Siinä on kans varmaan Hull, olisiko B. Miski Hull A. Eli tuossa on rahti, tämmönen pienempi alus, mikä vie, mitä, 4 rahtikonttia. Drake Interplanetary on uusi yritys, jota me ollaan menty katsomaan. Sen lisäksi on toinen näyttely vielä, Alien-aluksia. Eli niin kuin mitä mielenkiintoista täällä on tapahtumassa. Katsotaan tuon Drakein niin aluksia. Tässä on esittelyvideo tällä hetkellä menossa. Poliisialus. Buccaneer. Keskiraskas vai kevyt hävittäjä? Interdiction. Joo, mä oon tapellut näitä vastaan, pirateilla on näitä. Ne pystyy tiputtamaan sut hyperajosta. Eli niinku gameplay on vähän samanlainen kuin tuolla Elite Dangerousissa. Tää on iso möhkö kyllä. Caterpillar. Eli tämän voi kustomoida niin kuin periaatteessa haluamakseen. Hydrauliikko. Konehuone. Hello and welcome aboard your Drake Interplanetary craft. Your systems are online. Pieni konehuone. Okei, tykkitorni tässä. Portaat ylös. Voimalaite ilmeisesti. Ja hyppymoottorilla on oma huone. Eli tässä on niinku joka asialle periaatteessa oma paikka. Ja näköjään tää aukeaa, ovi aukeaa itsekseen, niin komentomoduli on tälleen niinku erillään. Kukahan tänne on? Se on punkka. Kukahan tänne on niinku piilotettu? Niin joo, tässä on impaussäde. Kätevää. On niinku suihkukin ja muuta tällaista. Ohjaamosta aika hyvä näkyvyys kyllä. Vaikka se onkin sivussa. Sitten toisella sivulla tällainen. Täällä on toinen vetosäde.
Haa. Tääkin on hyvin epäsymmetrinen alus. Varmaan tällä valmistajalla sitten onkin niin kuin epäsymmetrisiä aluksia. Ja näköjään niin kuin rahtitilaan pääsee kahdesta ovesta, että ei ole vaaraa jäädä vangituksi rahtitilaan niin kuin sinne yhdessä aluksessa. Ja näitä on monta näitä rahtitiloja. Tämähän olisi aika superkäytännöllinen, jos vielä niinku... Tai kun on jotain kauppaa tavaraa vielä, niin... Okei, okay, aika jännä tommonen... Jännällä tavalla tää aukee. Turretti kanssa. Aika hauska. Ihan niinku valtavasti tilaa. Mites tää, soveltuuko tää yhtään sitten niinku minkään vaan sen ajoneuvon kuljettamiseen? Tää on niinku... Tätä ei oikein varmaan ajeta pois sitten. Joo, kyllähän tää niin kun on sellainen, että tätä varmaan voi rahtikuljetuksessa ja ties missä käyttää muokata, mutta silti. Kutlassit on myös niinku... Onks se taisi olla nimenomaan kutlasseja, mitä vastaan on taisteltu? Tästä on niinku erilaisia versioita tästä. Ambulanssiversio tästä aluksesta. No, tässä on pari sairaalasänkyä, miehistön punkat. Jonkin verran, täällä on lisää, jonkin verran tota noin niinku tilaa, pilotti ja kakkospilotti. Tämmönen, hyvin pieni, mahtuiskohan tähän mönkiä. Saattaa siihen mahtua itse. Tämä on, se on vaan vaikee ajaa tollasella. Tuollaisella rampilla sisään. Black. Taistelualus. No niin. Käsittämättömän lagipiikin jälkeen niin alieni-aluksia. Katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy. Ilmeisesti nämä alien-alukset on kuitenkin ihmisillä käytössä, että siinä mielessä niinku... No niin, tänne kyydissä me taidettiinkin olla jo kerran. Kevyt hävittäjä kuulema. Mukamas. Tää näyttää niinku jostain Independence, ei kun Battlestar Galacticasta tää alus. Esperia Blade.
Vanduulien. Joo, tarkoituksellakin pahis, näyttää pahisalukselta. Koska niitä vastaan taistellaan sitten tuossa Squadron 42:ssa. Tää näyttää hyvin eksoottiselta. Joku on niinku liimannu ylimääräisiä palasia yhteen. Tääkin on kevyt hävittäjä. Kirekhartu. Joo, jonkinlaista egyptiläistä fiilistä ehkä haettu tossa noin. Tässä on tää pudotusalus sitten. Whisper ja Prowleri. Esperi ja Medium Fighteri. Clive on kuulemma ihan hyvä alus. Kuulemma. Tässäkin on vähän Battlestar Galactica fiilistä. Joo. Eli nää on niinku... Leijumoottoripyöriä. Täällä on Shrike, kevyt hävittäjä. Niinku piikit, niinku kourat ja piikit. Aika jännä. Ha. Ovelan näköinen, mutta niinku tässä on joku toinen versio siitä. Originin osasto on aika mielenkiintoinen. Tää on niinku luksusaluksia periaatteessa. Ja joka paikka näyttää olevan täynnä jotain. Tää on niinku luksusalus. Ja risteilyalus siis. No okei, tässä on tää satanen, mitä me jo itse asiassa testattiinkin. Ei kun 135. Ihan kiva tämäkin. Mikähän on suurin ero, paitsi että koko tietysti 600 ja 890 on okei. Niin joo. Tässä on aina pieni jättiminen, että mistä tänne pääsee sisään? Mikään alus ei vielä itse asiassa laskutelineeseen pistänyt, niin kuin, että siitä pääsisi kiipeämään. Tai siinä olisi joku hissi. Se saattaisi olla ihan hyvä. Hyvä idea. Mä haluaisin vaan ihan käydä kattomassa. Call elevator. Toimii. Aloitetaan alakannelta. No mikä ettei. Tää on tää vanhempi. Luksusalus. Tässä voi kävellä päällä, kun alla on tehtiä. Puuta on ja kasveja. Tää on yksi näistä vanhemmista aluksista. Joo, sitähän ihmiset totesikin, että tässä ei ole hirveästi ikkunoita. Ei oo sitä niinku luksusaluksen tuntua niin paljon.
asevuoresta. No baari ainakin löytyy. No, tää alus kannattaa näkyjään ottaa. Okei, tässä on iso ikkuna, mutta... Tää tila on valoinen, mutta toi toinen tila ei ollut ihan niin valoinen. Niin, nämä huoneet tosiaan. Miksei tossa ole ikkuna? Se on muuten hyvä pointti. Nämä on vähän tämmösiä niinku... tummia nämä huoneet. Tää on tämmönen niinku jonkinlainen luksusjahti. Kolme pelastuskapselia. Okei, ja tässä on... Onhan tää siis... kivaa muotoilua, mutta sitten taas loppujen lopuksi kannattaako tästä maksaa? Todennäköisesti ei. Sänkyjä voi ikkuna avaruuteen. Joo. Myönnetään, että tässä jonkinlainen unelma saattaa olla jollekin. No tää on ehkä se nyt yksi näistä tunnetuimmista Star Citizenin aluksista. Tää on kans niinku... Tää on niinku huvijahti periaatteessa. Joku pisti joskus tässä näin niinku jokin aika sitten niin kuvan nettiin, missä oli niinku venäläinen Roskosmos laukaisemassa avaruuteen rakettia. Siis lähinnä miehistöä. Kansainvälisellä avaruusasemalla, ja sitten siinä oli niin kuin taas tää niin kuin SpaceX, niin että joo, että on ekonomia ja sitten on niin kuin luksusluokka. Ja se on vähän sama idea näissä, että osa näistä firmoista tekee niin kuin paljon hienompaa ja osa tekee tämmöistä niin kuin ekonomia, joka kadun mies voi omistaa periaatteessa avaruusaluksen. No, ei nyt aivan, mutta melkein. Tää niinku kilpaa jo versio tästä. Tiedustelualus. Ja interdictioni. Eli tällä voi tiputtaa hyperajosta niin kuin noita kvanttiajosta niin noita muita aluksia pois. Semmonen reilu suuruuden hullu unelma. Ja tuon näkee hissi. Tästä tänne pääsee. Joku tuli.
ulos. Kyllä se samasta paikasta löytyy. Yo, what up? Have fun, man. Hello, hello. Tää näyttää niinku... Kyllä se epäkeskolta näyttää. Tää käytä. Jonkinlainen taiteellinen alus. Pakokapselit. Ja uloskäynti. Pakkohan täältä joskus päästä uloskin. Tämmönen futuristinen keisari Neron palatsi, jos on taideteos keskellä. Tää on joku niinku äärimmäisen rikkaan henkilön niin avaruusalus. Tarkoitettu pelkästään silleen, että sillä tällä makeilla. Tää näyttääkin jopa valtamerien laivalta. Kerrostalo avaruudessa. Vielä näitä ei pysty kustomisoimaan. Mut sitten kun se mahdollisuus tulee, niin tää saattais olla vähän ehkä houkuttelevampi peli, kun pystyy sisustamaan omat alukset. Haluaa ihan sillä kuin itse haluaa. Mietin, mitähän se vaatii. Kyllä se taitaa vaatia aika pitkää kehitystä. Täällä me käytiin. Okei, se on kaapit voi kattoo. Ei paljon muuta. Aika jännä tää valaistuksen muuttuminen. No, pukaa. Näköjään tämmönen huoltokanskin sitten, missä voi. Oikeet miestyjäsenet tehdä töitä. Ilmeisesti jotain tykkitorneja tai semmoista. Mahdollisesti. Me ollaan ykköstä nollatasolla miehistön niinku miehistötilat.
miehistöllä on huomattavasti karummat huoneet. No. Tää on valtava alus. Eikö täällä muuten saa yhtään valoja päälle? Mistä? Se jos saakin, niin... Se ei vielä käsittänyt mistä. Lisää pakokapseleita ja... Niin, että täällä on koripallokenttäkin. Tätä täällä ihan toi... Jonkinlainen rahtitila kautta. Että voi käyttää sitä urheilua vaikka. Hiku laskeutumisalusta. Eli niin kuin tänne saan oman pienemmän aluksen vielä. Jaaha. On tää kyllä melkoinen. Vaikka mitä ominaisuuksia. Tässä on ihan tykkitorni. Ei ole millään tavalla ihmeellinen. Niin se on, joo. Kylpylä pitää käydä katsomassa kans, koska... Ketä se on lääkärin tilakin? Tää vaatii ihan törkeen kummosan miestäkin. Hallikin aluksessa. On kyllähän näillä isorikkailla kaikkea. Mut yksi juttu edelleen pistää silmää, että tää on hirveen tumma sävyne. Okei, niin nyt tää tulee tähän näin. No, valaistus ei toimi kunnolla, mutta niinku vaikka se toimiskin, niin tossa on monet tilat tosi tummia. Tästä mä en vaan älynyt, mistä pistää valot päälle.
Mutta että joo, tämmönen... Klein superporvarin alus. Vaikka kapseli löytyy kanssa. Täytyy sanoa, että hyvin mielenkiintoista. En tiedä mitä oikeeta hyötyä tästä olisi. Mut se on varmaan jollakin ihmisellä on liikaa rahaa, niin varaa sitten ostaa tää. Tai haluavat pelin kehitystä tukea niin paljon, niin sitten maksavat mansikoita tämmöisestä. Ja näähän on ihan kohtuullisen kalliita kaikki alukset. Aloituspaketit aika huokeita, mutta sitten sen jälkeen, niin kyllähän saa pulittaa rahaa. Joo. Jaha, täällä ollaan taas RSIin osastolla. Niillä on kans tämmösiä hienoja aluksia. Mennäs kattoo, minkälaista tarjontaa täällä on. Tässä on itse asiassa useampi nyt, niin kun tää on ehkä yksi ikonimisimmista avaruusaluksista, mitä Star Citizenissä on. Constellation. Ja sitten on noita kevyempiä malleja. Constellation Aquila. Okei, tässä on Ursa Rover, eli tää pystyy kantamaan mukanaan niin oh, niin joo, siinä on tämmönen kevyt hävittäjä tulee mukana. Kans sitten, mikä on aika veikeä idea niin sanotusti. Et kuten aina ennenkin. Miten tänne pääsee sisään? Ei kun mä aina muistan, sillä taisi olla... Tää taitaa olla hissi. Muistin. Tää on nyt niinku yksi vanhimmista aluksista. Mulla on nyt rahtitilassa. Tykkitornit on näköjään tässä näin. Viidelle miehestön jäsenelle yksi viessa ja kaappeja. Tässä joutuu melkein pistämään kypärän päähän ja menee taskulampun kanssa. Jostain varmaan täällä saa valot. Noin muuten niin. Tästä vaan ohjaamoon. Niin toi oli niinku tutkimusalusversio. Aika tyylikäs kyllä. Ja tämä on Phoenix. Tää on niinku tarkoitettu siihen, että niinku kruisaillaan ympäri galaksi. Eli perusmuoto on sama. Tässä on habitaatiotilat. Ja täällä perällä on näköjään tää on tämmöstä.
tämmöstä näin niinku bohemia. Tää sisustus. Aha, oma baarikin on. Tää lappuri on allas. Niin joo, tässä tota noin niin kuin universumissa niin tosiaan RSI kehitti ton niin kuin hyperajon tai jonkun tohtorin teorioiden pohjalta kehitti ton hyperajon, että Chris Roberts, mikä on tämän pelin tekijä, niin on jossain mainosvideossa ollut niin kuin vähän niin kuin Elon Muskina periaatteessa. Samanlainen fiilis. Tässä on päivityspaikat löytyy heti näillä. Kaksi tykkitornia. Sanoisin, että se taitaa olla jonkinlainen shaderipuki. Koska mitä me tiedetään näistä näin, niin peleistä ylipäätään on se, että niinku liikaa valoja jossain vaiheessa moottori alkaa kyykähtää, jos on liikaa valoja. Tässä saattaa olla vähän niinku se ongelma, että täällä on vaan liikaa valoja täällä esityspaikassa. Konventiopaikassa, niin. Ja tää on ollut yksi ensimmäistä aluksista, niin totta kai siitä on monta eri mallia. Periaatteessa näitä muita malleja ei niinku tarvi. Et parempia aluksia on olemassa. Et jos jostain aloituspaketista saa halvalla, niin siitä vaan XL. Ei LX. Nahka voi verhoilu. Sitähän me tarvitsemme aina kaikki. Teluksi. Et mä sanoisin, että mä välttäisin. Se on, no, tää MR on ihan kiva. Täällä on kiva lennellä. Se on silloin kiva aloittaa sitten. Ja se on helppo oppia lentämään myös. Ja sillä pystyy ampumaan aika pitkään tuota dakkaa. Mutta jos haluaa sillä jotain järkevää tehdä, niin tää LN, mikä on niin kuin ihan niin kuin mättämiseen tarkoitettu Aurora, niin tää ehkä. Mut tää ei joka tapauksessa ole millään tavalla niin paras missään Aurora-malli. Eli silleen niin ehkä kannattaa jotain muuta alusta harkita, jos meinaa rahansa käyttää. Aloittelen aluksena ihan hyvä, mutta niin kuin siitä kasvaa aika nopeasti ulos. Aha. Ja Mantis on sitten semmonen, mikä pystyy tiputtamaan muita hyperajosta, eli niin kuin Elite Dangerousista sitä pelanneet. Tuntee tämän systeemin kyllä ihan hyvin, eli en mä halua tätä näin vuokrata. Joo, ehdottomasti niin kuin shaderiongelma. Mä otin jotain tosta kyljestä, niin kuin okei, tää toimii näin. Ja noin pieniä ihmiset ovat. Tässä kyllä hirveesti olla tilaa. Tää on nyt niinku silleen reaktiivinen resio vielä enemmän.
Nyt siinä on kaksi rahtiversioa, mielenkiintoista. Tää on jotain aivan muuta. Perseus. Tykkivene. Se on, siinä on vähän samaa muotoa, mutta ei oikeastaan. Tää on enemmän niinku tämmönen geneerinen skifi laiva. Hauska. Ja niinku samaa mallistoa periaatteessa. Polaris. Korvetti. No tähän tarvii sitten aika paljon kavereita tän lentämiseen. Eli nää ei todennäköisesti tullut vielä ilmestyneet edes. Mut sitten kun isot alukset sopii peliin ylipäätään, niin sitten. Mietin, olisiko silloin kannattanut aikoinaan pistää isompi pletke tohon noin niinku Kickstarteriin, että olisi saanut tommosen Agilan. Mut se oli vähän sillai, se oli vähän tyyris ja vähän oli rahasta tiukkaa siinä vaiheessa, niin mä olin sillai, että ei välttämättä kannata. Kun kaikki niinku Kickstarter-projektit, ne ei oo tuottanut välttämättä mitään. Tää on sentään saanut tämmösen alfa-version aikaiseksi siis järkyttävän ajan jälkeen. Mut kuitenkin.